niin, tervetuloa hyvät median edustajat Ässät Kärpätottelun mediatilaisuuteen. Ässille jännittävien vaiheiden jälkeen 3-2 voittoja tasoitus ottelusarjassa. 1-1 on tilanne. Kärppien päävalmentaja Mikko Manner, kommentit ottelusta, ole hyvä. No Ässät ansaitsi voiton, että kyllä me jostain syystä niin mä en saanut kyllä joukkuetta niin kuin ymmärtämään, että 18.30 alkaa peli. Ässät oli ensimmäisessä erässä paljon nälkäisempi ja niin sanotusti pelin sillä tasolla, mitä yksittäisen pelin voittaminen playoffeissa vaatii. Että he oli valmiita maksaa hintaa, meni maalille, ampui joka paikasta ja me saatiin koneet käyntiin valitettavasti vasta sitten toisesta erästä lähtien. Ja lopussa tietysti saatiin muutama maali ja yritettiin loppuun asti ja varmaan meidän se edellinen yksi runkosarja kohtaaminen vähän painoi Ässien mieleen ja meillä on hyviä kokemuksia tulla takaa, mutta ei se pidä riittääkään tällä tasolla ja tässä vaiheessa kautta 40 minuutin OK pelaaminen ei vaan riitä, että meidän pitää pystyä parantamaan ja mun pitää tehdä parempaa työtä, että joukkue on valmiina kun peli alkaa. Että nyt Ruohomaan ketju tuntui, että he oli niinku ihan hyvällä tasolla, mutta sitten jäi vajaaksi sieltä taustalta, eli kilpailu on kovaa ja taistelu jatkuu ja ei mitään. Hienoa olla mukana, kun on tunnelma hallissa. Kiitos. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Mikael Kotkaniemi. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Joo, palattiin tänään playoff-maailmaan mukaan. Oli varmaan jääty vähän niiden Rauman matseihin jumiin. Ja otettiin Oulussa unta kuulaa koko ilta periaatteessa. Tänään oli kyllä iso teema, päätettiin tuossa matkalla jo, että nyt palataan takaisin. Ja aktiivisuus oli hyvällä tasolla ja liikuttiin hyvin viisikkona, oli määrätietoista tekemistä kaksinkamppailuissa, oli päämäärää tekemisessä, oli hyvää puolustamista. Pääasiallisesti pelattiin hyvä peli, vähän ehkä passivoiduttiin tuossa lopussa ja sitä jännettä olisi tarvinnut saada kestämään vähän pidemmälle, mutta pääasiallisesti oikein hyvää tekemistä ja playoff-kiekkoa.